Mia, puolitoista vuotta sitten sä kirjoitit Kanojen nettisivulle blogikirjoituksen. Itseohjautuvuus tuli työpaikoille, mutta kukaan ei kertonut, miten sellainen ollaan. Ja mä oon nyt tsekannut, että sitä on luettu sen jälkeen lähes 20 000 kertaa, mikä on yritykselle iso määrä. Ja mitä silloin tapahtui? Mikä saisut kirjoittamaan tällaisen kirjoituksen? No se oli semmoinen vähän ehkä synkkä hetki joululomalla 2017, kun sato vettä kaatamalla päivästä toiseen, ja jotenkin olisi pitänyt siitä joulubreikistä, joka oli parin viikon mittainen, niin osata nauttia, ja onhan sitä nyt usein ennenkin elämässä ollut, ollut väsynyt rankan työputken jälkeen, mutta jotenkin siinä kohtaa se väsymys oli jollain tavalla erilaista. Se oli jotenkin semmoista jostain sellaisesta, sellaisesta niin kuin hämmennyksestä kumpuavaa, jota mä en ollut aikaisemmin kokenut. Ja ää, rupesin siinä sitten vähän niin kuin perkaamaan niiden tuntemusten syitä. Ja, ja ää, se oli oikeastaan, niin kuin, mulla on tapana yrittää vähän jäsentää sitten ajatuksia kirjoittamalla, niin sitten mulla tuli sitten se ajatus, että tämä liittyy jollain tavalla itseohjautuvuuteen ja tunteeseen siitä, että että mä en jotenkin oikein osaa sitä lajia, vaikka mä oon koko niin sanotun aikuisen työurhani tehnyt tosi itseohjautuvasti duunia, niin se hämmennys tuli jotenkin siitä, että mulla tuli yhtäkkiä semmoinen olo, että mä oon jotenkin kyvytön ja osaamaton. Ja sitä rupesin sitten vähän pohtimaan ja, ja yritin sitten jäsentää niitä ajatuksia niin kirjoittamalla. Eli niin kuin tosi usein käy, väsyy tai suorastaan alkaa niin asia vituttaa, mm. niin Päätyy tutkimaan sitä. Joo. Ja joo, eikö siinä käynyt niin, että sä totesit sitten, että itse asiassa tätä asiaa ei ole edes tutkittu kauheasti? No joo, tai se selvisi oikeastaan mulle vasta sitten, kun, kun äh, innostuin asiasta sen verran paljon, että rupesin laajentamaan kun tätä blogikirjoitusta kirjaksi. <tuh> niin, niin siinä vaiheessa oikeastaan mulle selvisi vasta, että sitä oikeastaan ei ole tutkittu kovinkaan paljon. Että akateemista tutkimusta aiheesta on erittäin vähän, jos ollenkaan. Ja nykyinen, ainakin mun käsityksen mukaan, se nykyinen tutkimus ei käsittele tai pyrkii, tarkastelemaan sitä ilmiötä kovinkaan kokonaisvaltaisesti, vaan se tulee enemmän jostain tietystä osa-alueesta sisään, kuten esimerkiksi tutkitaan vaikka voimavaratekijöitä tai autonomian kokemusta tai erilaisia organisoitumisen tapoja ja niiden vaikutusta niin kuin ihmisten hyvinvointiin ja sen yrityksen menestykseen, niin semmoinen tavallaan niin kuin kokonaisvaltainen tutkimus ja ymmärrys aiheesta vähän niin kuin puuttuu edelleenkin. Ennen kuin mennään tähän, niin, niin, siitä on nyt puolitoista vuotta, niin onko se jo toipunut tästä? Olen, olen, <laughs> olen. Hyvä. Se kirjoittaminen auttaa kummasti, suosittelen. Just näin. Ja todennäköisesti hän tosi moni lukija saattoi samastua siihen, koska kun seuraan sitä, että sitä luetaan vieläkin päivittäin, mm, niin mm. mihin tunteeseen sä uskot, että, että Siinä niin kuin jotenkin napattiin kiinni. Saitko se palautetta silloin siitä? Joo. Se oikeastaan, just tämä kirjaajatuskin lähti siitä, kun huomasin, että kun se rupesi leviämään, niin kuin somessa välillä käy jollekin asioille, että yllättävät jutut lähtee leviämään, niin tälle kävi just niin. Ja mä sain myös henkilökohtaista palautetta ihan, ihan yhteydenottoja siis sähköpostitse ja sitten eri somekanavissa. Ja ää, se selvästi osui sit johonkin sellaiseen kohtaan ihmisissä, jo, jo, jonka he tunsivat ja, ja pystyvät samastumaan siihen ja kokivat että se on semmoinen asia josta ei kun oikeastaan puhuta juurikaan ja se liittyy ehkä jollain tapaa siihen että kun ihmiset kuitenkin haluaa olla hirveän pystyviä ja suurin osa meistä haluaa hoitaa työnsä tosi hyvin ja ää, työelämähän on ihan valtavassa murroksessa ja myllerryksessä koko ajan siinä yksittäinen työntekijä tulee niitä hetkiä, kun, kun tuntee olonsa just vähän kun yksinäiseksi ja on, on vähän eksyksissä ja ei oikein tiedä, että mitä multa odotetaan ja mitkä mun hommat nyt oikein täällä onkaan ja, ja mihin, mihin firmaan on menossa ja mitä muut tekee, mitkä kuuluu mun tontille ja mitkä ei kuulu. Ja sitten kun sä kuitenkin haluat olla pystyvä ja tehdä työs mahdollisimman hyvin, ja siitä puhutaan koko ajan siitä, että kuinka tärkeitä ne itsensä johtamisen taidot on ja, ja näin poispäin. Niin sitten jos siinä kokee jonkinlaista kyvyttömyyttä, niin, niin äh, varmaan se kirjoitus osui sellaiseen kohtaan just, jonka moni tunnisti omasta, om, omasta työ, työelämästään ja, ja siksi pystyivät sitten samastumaan siihen. Mitä sä siihen sanot, kun ainakin itse olen lukenut viime vuosina, että työelämässä kovaa valuuttaa olisi se, että kestää tämmöistä epävarmuuden mm. tunnetta hyvin, niin liittyykö se tähän samaan asiaan? Kyllä liittyy, joo. Ja mä oon siitä ihan samaa mieltä, siis sitä on, on niin kuin pakkokin kestää. Ää, toki tietysti siihen ää, jonkinlaisiin turvaverkkoihin ja, ja sellaiseen tiet, tietynlaisten niin rajojen asettamiseen kannattaa kyllä työnantajan kiinnittää huomiota Jotta, jotta, jotta ihmiset eivät kuormittuisi liikaa ja jotta silti säilyisi jonkinlainen selkeys. Se jotenkin se, se, se kirkkaus ja selkeys siinä kaiken muutoksen ja myllerryksen keskellä olisi hirveän tärkeä pyrkiä koko ajan säilyttämään. Ja se ei todellakaan ole ihan helppoa ja siinä kyllä ihmiset tarvitsevat apua. O, miten sä olet itse määritellyt sen? näiden kahden termin erot, jotka on jotakin aika lähellä toisiaan, että itsensä johtaminen ja itseohjautuvuus. Voiko mm -hmm. niitä edes erotella? No mä pohdin tätä kanssa jonkun verran sitä kirjaa tehdessäni, koska äh, akateemisessa maailmassa äh, ja ylipäätään, eikä välttämättä edes akateemisessa maailmassa, mutta ylipäätään ihmiset, jotka on kiinnostuneita tästä aiheesta, niin ne käy jonkun verran vääntöä siitä, että onko nämä kaksi eri asiaa ja, ja on, on paljon... Paljon asiaan vihkiytyneitä, jotka ovat sitä mieltä, että itsensä johtaminen ja itseohjautuvuus ovat eri asioita. Mä en sitten kuitenkaan onnistunut löytää yhtään kauhean järkevää perustetta sille, että miksi, niistä, miksi niitä pitäisi käsitellä eri asioina. Ja siksi päädyin tässä kirjassa puhumaan niistä samassa yhteydessä, tai kun ne tarkoittavat mulle samaa asiaa. Ja ylipäätään siis tämä työelämäpuhe on, on tällä hetkellä, Aika äh, niin kuin, tavallaan semanttista kikkailua, joka mun mielestä on vähän harmi, koska se ei vie asioita eteenpäin. Ja, ja se tavallaan se keskustelu vähän jää junnaa paikoilleen siinä vaiheessa, kun me kiistellään niistä termeistä. Että mun mielestä, jos jollekin itsensä johtaminen termina auttaa äh, hahmottamaan paremmin sitä omaa hommaa, niin, niin siitä vaan. Toki tietenkin sit itseohjautuvuustermi on sit sellainen, jonka yhteydessä puhutaan sekä yksilöiden että tiimien että organisaation itseohjautuvuudesta. Eli, eli siinä on tietenkin sitten sävyeroja, että puhutaanko nyt minusta yksilönä vai meistä vaikka tiiminä tai sitten siitä koko yrityksestä. No nyt jos sitten miettii, että tästä on tullut kuitenkin organisaatio maailmassa tämmöinen aika tärkeä, asia ja jonkin sortin mantrakin, niin mitkä on niitä suurimpia väärinkäsityksiä, joita siihen liittyy, että miten tästä asiasta ajatellaan yrityksissä? No varmaan yksi sellainen aika iso väärinkäsitys on se, että itseohjautuvat organisaatiot tarvitsisivat vähemmän johtamista tai että johtajia tarvittaisiin vähemmän. Se ei pidä ollenkaan paikkansa päinvastoin, sitä johtamista tarvitaan paljon enemmän. Sitä tarvitaan vaan ehkä eri paikoissa eri asioissa kuin sit hyvin, hyvin hierarkkisesti johdetussa yrityksissä, jossa, jossa ehkä enemmän painopiste on kuin asioiden johtamisella. Mutta itseohjautuvan organisaation johtaminen on ö, tosi haastavaa, koska ö, siinä pitäisi pystyä tuntemaan kuin johdettavansa hyvin henkilökohtaisella tasolla, koska jokainen tarvitsee erityyppistä johtamista. Ja sitten johtajan esimiehen, kuka siitä asiasta nyt vastuussa onkaan, niin pitäisi pystyä tarjoamaan näille ihmisille sitä aika yksilöllistä johtamispalvelua. Nykyään puhutaan paljon palvelevasta johtamisesta ja se tarkoittaa just tätä, että me ei tarjota kaikille sitä samaa, samaa mallia, samaa, samaa pakettia, vaan, vaan se täytyisi niinku räätälöidä aina jokaisen ihmisen mukaan aika yksilö, yksilökohtaisesti ja siksi sitä, sitä johtamista tarvitaan niin kuin tosi paljon enemmän ja, ja, ja pitäisi olla niin kuin tosi paljon myös läsnä siellä, siellä yrityksen arjessa. Et... No pienemmissä tai sanotaan ehkä yrityksissä, millaiseksi sen nyt haluaa määritellä, mutta otetaan nyt vaikka 60 hengen yritys, niin julkisissa keskusteluissa usein puhutaan, että okei, että keskijohto heivataan pois. Mm. Niin mitä se sun korvissa silloin tarkoittaa, oikein vai väärin? No pienissä yrityksissä sitä, mihin, mihin 60 hengen yrityskin kuuluu, niin, niin must keskijohtoa ei kyllä tarvita, mutta sitten heti kun mennään usean sadan ihmisen organisaatioon, niin, niin se, että keskijohto poistettaisiin kokonaan, niin mun on tosi vaikea nähdä, että miten se, miten se onnistuisi, miten onnistuttaisiin hallitusti sitä hommaa viemään eteenpäin. On kiinnostavaa, että on, kun sä mainitset nyt ihan tavallisen yrityksen, niin... Onko tämä keskustelu pyörinyt jotenkin sellaisten yritysten ympärillä, jotka on jotenkin poikkeuksellisia, että ne on halunnut olla edelläkävijöitä tai kokeilevia yrityskulttuurissaan, ja sitten on unohdettu, että meillä on täällä niin kuin aika paljon niin sanotusti tavallisia yrityksiä, joissa tätä myös mietitään? Joo, on, on käynyt just noin, että et, et siinähän on ollut nämä tällaiset, mediankin lemmikkiyritykset, kuten kuten reaktorvinsit, gofore esimerkiksi, supercell peliyhtiöt ja ylipäätään it-yhtiöt perinteisesti on ollut tällaisia, tällaisia äh, ihanne esimerkkejä aiheesta ja hyvä niin, koska koska äh, sehän on erinomainen esimerkki myös muille, äh, mutta siinä niin kun olennaista on ymmärtää se, että että yhden esimerkkiä ei voi sellaisenaan kopioida. Kuin mihin tahansa firmaan. Eli, eli sekin täytyy niin kuin joka kerta tapauskohtaisesti miettiä, ää, koska eri, eri toimialoilla ää, toimii erilaiset asiat. Ja on ihan eri asia, niin kun perustaa yritys itseohjautuvuuden periaatteelle, kun ruveta muuttamaan sitten esimerkiksi yli sata vuotta vanhaa konepaja firmaa tai, tai muuta ä, raskaan teollisuuden firmaa sitten itseohjautuvaksi niin kuin yhtäkkiä, varsinkin globaali, globaaleja yrityksiä, jossa, jotka toimii useissa maissa ja niissä on kymmeniä tuhansia, satoja tuhansia ihmisiä ympäri maailman, niin, niin se on ihan eri asia. Ja, se, ja sellaisenaan niin kuin tällaista pelikautta kautta, ä, pienehköjen IT-yritystä niin mallia ei voi missään nimessä soveltaa, mutta ne on olleet ä, esimerkkinä Esimerkkinä mediassa ja, ja osaltaan myöskin olleet niin kuin käynnistämässä tätä keskustelua ja, ja, ja luomassa jonkinlaista niin kuin mallia tälle koko itseohjautuvuudelle ja sinällään se on niin kuin hirveän hyvä asia. Onko sinun tiedossa jotakin yritystä, joka ei olisi näitä edelläkävijöitä, joka on tekemässä tätä työtä nimellä tai ilman? OP-ryhmän esimerkiksi on, on ollut julkisuudessakin tästä asiasta paljonkin. Siellä, siellä ollaan juuri muuttamassa. Toimintaa itseohjautuvaan suuntaan on, on esimerkiksi, jos on aikaisemmin ollut kahdeksan tasoinen ikään kuin keskijohto, niin siitä on kaksi tasoa otettu pois. Eli edelleen on, on keskijohto kuitenkin ja paljon just niin toimintatapoja muutetaan tähän suuntaan. Värtsilässä on meneillään hän samankaltainen ä, prosessi, että et kyllä näitä on. No jos ei puhuta värtsilästä eikä OOPsta, mutta yrityksiä käsitellään ihan niin kuin könttänä, niin onko olemassa jotakin tiettyä reaktioa, jota voi henkilöstöltä odottaa? Kulkeeko tiettyä kaavaa, että kun tähän hommaan lähdetään, niin todennäköisesti tulette näkemään tätä? Aina varmasti on niitä ihmisiä, joille se muutos on tosi vaikea ja jotka eivät löydä paikkaansa siinä uudessa organisoitumisen mallissa. Eivät, äh, eivät myöskään koe omakseen tai itselleen hyväksi, äh, kun itseohjautuvaa tapaa toimia. Ja se on ihan ok, että et sitä ei mun mielestä missään nimessä pidä, pidä odottaa kaikilta. Ja, ja siinäkin on hirveästi erilaisia tasoja, että jotkut ovat niin kuin hyvin itseohjautuvia, ja jotkut on ehkä jossain siinä keskivaiheella, ja sitten toiset taas Ää, eivät pidä niin sellaisesta ollenkaan, vaan haluavat niin kuin, tosi tarkat ää, rajat ja haluavat tulla niin kuin, monissa asioissa johdetuksi ja haluavat aina tavallaan ää, jonkun toisen mielipiteen ja näkemyksen sille omalle työn ja päätöksille ja näin poispäin. siinä on niin kuin, tosi erilaisia, erilaisia ää, tasoja ja varmasti se aina aiheuttaa ää, myöskin vastarintaa. Mitä semmoinen ihminen tekee, joka nauttii hierarkisessa yrityksessä tai yhteisössä työskentelystä, jos se yritys sitten alkaa muuttaa tapojaan itse ohjautuviksi? Onko sieltä pakko lähteä? Toivottavasti ei. Ää, aika monestihan käy niin, että et sit, sit se on vähän, vähän ehkä, jos ei nyt suoraan voi, voida irtisanoa niin vähän, kuin annetaan ymmärtää, että ei varmaan sit enää ole sun paikka. Joskus sekin on tietenkin parempi ratkaisu, mutta kyllä mun mielestä, musta, itse asiassa siinä mun kirjassa toi, kun siinä ää, on yksi case-esimerkki, kertoo DNAn, matkasta kohti itseohjautuvuutta, niin siinä mun mielestä DNA:n henkilöstöjohtaja Marko Rissonen sanoo tosi nätisti että ja, ja ihanasti sen että, että aina täytyy olla paikka myös niille, joille jolle tällainen täydellinen itseohjautuvuus ei sovi, että he, he tarvitsevat sit siihen heille itselleen räätälöityä johtamista, Et siinä just se palveleva johtaminen sitten punnitaan. Onko sitten olemassa ihmistyyppiä joka olisi todella niin kuin luonteva ja luontainen tähän organisoitumismalliin on on ihan samalla lailla kuin kouluissa jo lapsista on nähtävissä nämä erot että toisille vaan on luontaista ottaa ö, vastuuta siitä omasta tekemisestään enemmän kuin toisille. Ja minkälaiset persoonallisuuden piirteet siihen sitten vaikuttaa, niin sitä, tai kasvatukselliset asiat vaikuttaa, niin, niin, niin sitä pitäisi kysyä mua viisaammilta. Mutta kyllä tiedetään, että siinä on, on hyvinkin paljon yksilökohtaisia eroja. Hei, tuli muuten somessa vastaan viikonloppuna tämän Sheryl Sandbergin Facebookilta sitaatti, että toivottavasti tänä päivänä tai tulevaisuudessa ne, pienet tytöt, joita kritisoidaan määräileviksi. Ja mm. niin saisi myöskin kuulla, että niissä on potentiaalisesti ehkä johtaja-ainesta. Mm. Mitä, mitä ajatuksia sulla herää tästä? Totta mm. vai ei? Joo, olen, olen samaa mieltä. Oletko ollut määräilevä lapsi? <tuh> Hyvä kysymys. Sitä pitäisi kysyä mun kavereilta ja vanhemmilta. Kyllä mä varmaan olen jossain määrin ollut Mäkin määräilevä ollut. lapsi. Kyllä mä luulen niin, että kyllä mä jotenkin olin taipuvainen sellaiseen, että mielellään asiat tehtäisiin niin kuin mun haluamalla tavalla ja ehkä on ollut jotain sellaista, kun ainahan on niitä, jotka ottaa jotenkin luontaisesti sen niin kuin joukon vähän niin kuin pomon roolin, niin, niin ehkä mus on vähän sitä ollut kyllä. On varmaan vieläkin. No sitten tässä sun kirjassa, toistetaan nyt sen nimi, siis itseohjautuvuus tuli työpaikoille, mutta kukaan ei kertonut, miten sellainen ollaan. Olen nähnyt tämän tittelin niin siis puolentoista Joo. vuoden ajan, mä osaan sen ulkoa, mutta se on pitkä. Niin, niin kirjassa no, työ... Amerikkalainen trendi nämä pitkät mä nimet. mä pidän tästä nimestä, siis mä jo. todella pidän tällaista epänimestä. Mutta työelämätutkija Jari Hakanen työterveyslaitokselta varoittaa tässä kirjassa, että ei pidä luulla, että jos siirrytään tämmöiseen itseohjautuvaan organisaatioon, olisi vastassa joku ihana uusi vapaus, mm. niin mitä hän sillä tarkoittaa? Itse asiassa modernissa työelämätutkimuksessa tiedetään nykyään, että kun aikaisemmin on ajateltu, että mitä enemmän autonomiaa, niin sitä onnellisemmat työntekijät. Ja, äh, nyt on äh, alustavia viitteitä siitä, että, että näin ei olekaan, että et se ähm, autonomian ikään kuin rajaton lisääntyminen, niin kun, tai että on olemassa niin tietty autonomian taso, jonka jälkeen se muuttuu ahdistavaksi, niin tämä liittyy just tähän, tähän äh, rajojen ja selkeiden tavoitteiden asettamiseen. Et, et niitä, niitä siis todella tarvitaan. Et ih, ih, ihminen oikeasti niin kun sen täytyy tietää, että mitkä kuuluu sen, sen hommalle, sen vastuulle ja mitkä ei kuulu ja, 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 ja mihin, mihin tähdetään niillä. niillä niillä toimilla, jotka, jotka sun niin pöydällä on. No sitten ollaan niin kun, tosi nopeasti siinä keskustelussa, missä vähän tuossa viime viikolla sain Twitterissä vai missä mäkin kävin pientä vääntöä siitä, että, että kun ä, työterveyslääkärit esimerkiksi puhuu aika paljon siitä, että ihmiset kuormittuu, kun nykypäivänä työpaikoilla pitäisi sanoa kaikkeen kyllä. Ja sitten taas niin kun, Itseohjautuvuuden ytimessä, mistä, minkä esimerkiksi Jari Hakanenkin tuossa kirjassa sanoo, niin sen ytimessä on kyky sanoa ei. Eli nimenomaan just se myöskin se omista rajoista kiinni pitäminen ja se, että sun ei tarvitse olla se semmoinen perfektionistinen suorittaja, joka sanoo kaikkeen kyllä, koska itseohjautuvissa organisaatioissa on tosi paljon sitä sellaista tavaraa, joka ei määritelmällisesti kuulu kenenkään pöydälle. Ja sitten aina joku tulee ja, ja sillä että voiko sä hoitaa täniaa ota tästä koppia. Tai mä en tajunnut, että tämä olikin mun homma. Aivan, just näin, just näin. Tämä ota tästä koppia on ehkä niinku yleisin toimeksianto tosi monilla, monissa firmoissa. Voisiko sen korvata, että ota tästä vastuu? Esimerkiksi, esimerkiksi. Ja myöskin ehkä sitten niinku kysyä, että, että, että mahtuuko tämä sun mm. pöydälle? Onko sulla kaistaa mm. tehdä tätä? Ja, mm. ja, ja sitten ehkä vielä tärkeämpi, että, että onko sulla ylipäätään kun substanssi osaamista tehdä tämä juttu, koska, koska tosi useinhan käy myös niin, että sun pöydälle kasaantuu sellaisia hommia, mistä sulle ei ole harmaa taavistustakaan, että miten ne pitäisi hoitaa. Mutta, tota, mutta joo, niin tämähän ei ole kauhean ähm, helppo palapeli sit ratkoa, että kun, kun sitä sellaista ei kenenkään tontille kuuluvaa tavaraa tulee jatkuvasti, että kuka sen sitten oikeasti hoitaa. Ja jonkunhan se on aina sit kuitenkin hoidettava. Valitettavan usein se kasaantuu sit siihen keskijohdon pöydälle, joka on on edelleenkin aikamoisessa puristuksessa siinä sitten ylimmän johdon ja työntekijäportaan niin kuin välissä. Eli siis se, se kyky sanoa ei ja, ja, ja se niin kuin ymmärrys siitä, että, että ää, vapaus tarvitsee vastinparikseen myöskin rajoja, jotta se ei muutu niin kuin liian ahdistavaksi. Mehän ollaan siis molemmat itseohjautuvassa organisaatiossa mm. töissä, ja mulla oli kiinnostava kokemus tästä, kun mä pyysin eräältä kollegalta näkemystä ja kommenttia asiaan, johon olisi pitänyt perehtyä, niin hän vastasi mulle, että, että olisiko okei, okay, että hän ei vastaa siihen. Joo. Koska hän niin katsoi, että, okay, että menee tosi kauan aikaa, jos hän alkaa sitä tutkia, että ei ollut suoraa näkemystä, ja mm. mun ensi reaktio oli se, että en ole koskaan nähnyt tällaista vastausta, mutta joo, niin, tosi niin, hieno homma, että näin. älä vastaa. Joo, ja hän perusteli sillä, että hän haluaisi fokusoida nyt täysillä siihen omaan työhönsä, joka jo. sillä hetkellä joo, oli, just oli näin. Oli just näin. Ja tämä on myös siis asia, mitä, mikä helpottaa myös johdon työtä hirveästi, päinvastoin kuin ehkä ajatellaan, mutta johtoakin helpottaa hirveästi se, että he myös tietää, että että ensinnäkin se on niin kuin signaali, että, että ihan kaikkea ei voi tuupata niin kuin kenen tahansa pöydälle ja sitten myös se, että, että auttaa myös johtoa ymmärtämään, että mikä on se oma kiinnostuksen kohde ja oma niin kuin vahva substanssiosaaminen ja ne omat, omat niin kuin resurssit ja taidot. Ja toinen esimerkki tämän organisaation tai tällaisen itseohjautuvuuden tilanteesta ainakin mulla on ollut se, että Yhtäkkiä itse huomaa, että tulee tilanteeseen, että nyt tarvii isomman joukon enemmän ajattelijoita mm. jotain strategista apua, mutta kukaan ei ole tullut sanomaan mulle, että se on nyt. Niin. Että Se niin. Niin havaitsee pienistä signaaleista, että nyt on tapahtunut muutosta ja nyt mä tarvin apua. Niin kuin Joo. Sä sanoit tossa, että ei Joo. ole itsellä enää niin kuin välttämättä Joo. ajatuksia Joo. tai näkemyksiä, että mitä sit pitäisi tehdä. Joo, just näin. Ja sitten tullu, tästä päästäänkin itse asiassa siihen kolmanteen tosi tärkeään asiaan, eli siihen itsereflektio itse tuntemusasiaan, Et, että ää, nykypäivän työelämä on se sitten itseohjautuvassa organisaatiossa tai vähän hierarkkisemmassa, niin, niin vaatii kyllä tosi paljon itse sit, sit, Sitä mä itse asiassa... Mä en tiedä, ehkä jossain firmoissa on jotain tällaista tähän liittyvää niin coachausta tarjolla, mutta sitä voisi kyllä olla tosi paljon enemmän, koska, koska niin tarvitaan just sellaisia, sellaisia ää, taitoja, jossa sä pystyt niin peilaamaan sitä omaa tekemistä ja olemista ja sun omia kyvykkyyksiä niihin, niihin ää, toivottuihin tai vaadittuihin työtehtäviin. Ja sitten rehdisti sanomaan, että et mä tarviin apua tähän, mä tarviin, koulutusta, valmennusta, coachausta, jonkun työparin tai tiimin, tai mitä ikinä se sitten onkaan, jotta sä voisit siitä niinku suoriutua. Et se, ei, se ei tapahdu niinku naps vaan näin. Päästään Hesarissa otta. oli just artikkeli, taisi olla Solita, jossa oli coach. Tämän okay. tyyppinen, ja sinne sai mennä vähän niinku käymään, viisi minuuttia, puoli just tuntia, niin. minkä tahansa työhön liittyvän pikkuongelman kanssa, kuulosti tosi mahtavalta. Joo. Jos sä saisit nyt jossakin yrityksessä alkaa kääntää organisaatiota itse, ohjautuvaksi, niin mistä sä aloittasit? No ihan ensiksi pitäisi tietenkin määritellä se, että miksi sitä halutaan lähteä tekemään ja missä kohdin sen halutaan toteutuvan, koska sitäkään ei todellakaan kannata joka paikkaan tunkea. Ja se miksi kysymykseen vastaaminen, niin kuin nyt yleensäkin organisaatioissa, niin siihen kannattaisi tosi paljon kiinnittää huomiota, Miksi sitä halutaan, Ä, onko siellä taustalla taloudelliset syyt, onko siellä taustalla työhyvinvoinnilliset syyt, mitä ikinä siellä taustalla onkaan. Ja sitten sen jälkeen, kun kommunikoidaan se todella selkeästi työntekijöille, koska siihen on hirveän paljon helpompi sit siihen muutokseen suhtautua ja sopeutua, kun tiedetään, että miksi sitä ollaan tekemässä. Tämä hirveä usein unohtuu jostain käsittämättömästä syystä. Sä kirjoitat myös kirjassa, että valmistaitu ikinä. Mm. Eli mitä se tarkoittaa tässä tapauksessa? Se tarkoittaa sitä, että et, et sit, sit, kun meillä on ehkä vähän taipumusta myös ajatella niin, että kun tehdään vaikka joku uudistus tai vaikka kun tehdään strategia, niin sit sillä mennään seuraavat niin kuin kolme vuotta tai viisi vuotta, äh, mutta niinhän se ei mene. Eli, eli äh, maailma on niin kovassa muutoksessa ja mylläryksessä, että kyllähän kaiken tämän täytyy koko ajan niin elää ja hengittää sen maailman muutoksen mukana ja, ja siksi valmista ei tule ikinä. Kerro vielä tähän loppuun, että millä tavalla sä tällä hetkellä juuri kehität omaa itseohjautuvuuttasi? Mikä on se asia, jossa sussa pitää nyt niin kuin vielä kehittyä? No varmaan mä itsekin harjoittelen sitä rajojen asettamista edelleen. Äh, jos on sellainen persoona, jolla on tapana haalia aika paljon pöydälle. ja, ja, ja Toisaalta sehän on vaikeaa silloin, kun saat kauhean innostunut ja sun tekisi mieli mennä niin kuin joka asiaan mukaan, koska, koska kaikki, kaikki kiinnostaa. Ja, ja, ja Jos on utelias asioille ja on semmoinen tosi hyvä tekemisen flow päällä, niin sehän on, on hankalaa sellaisessa, sellaisessa tilanteessa, että et kyllä sitä niin kuin rajojen asettamista varmaan tässä koko ajan harjoittelee ja ja sit sitä sellaista itsensä tuntemista niin kuin kaikissa, kaikissa muodoissaan että et, et oppii myöskin tunnistamaan sit ne kohdat kun, kun, kun menee, menee liian kovaa ja on haalinut taas liian paljon asioita ja ja sit myöskin se semmonen niin uskallus vaatia ää, koska on ihan sallittua että että esimerkiksi omalta esimieheltään kun voi vaatia asioita, on sallittua vaatia työkavereilta tiettyjä asioita, jotta voisi hoitaa sen oman hommansa paremmin. Ja se on kyllä meille, useimmille meistä väittäisin, niin keskimäärin aika vaikeaa. Kiitos Mia. Kiitos.